Juha! Mä otan videota. Vai etenkö? Otin kuva videota! Otan kuva videota sun kanssa. Joo. Hyvä. So. Matkaan mennään nyt, Ja moi YouTube. Moi YouTube. Moi YouTube. Täältä tuli soveri Juha. Sä tulit just koulusta. Joo. Mä laitan videota YouTubeen. Mä voin laittaa videota YouTubeen, Juha. Laita vaan. Hyvin. Mä en oo vielä... Alkoiko se alusta saakka? En mä tiedä. Mä oon laittanut tän. Ja minä olen Kaisa ja tässä on Juha Lehto. Ja tuossa on auto. Joka lähtee tai lähti. Ja takana. Hyvä! Jep. Me ollaan just tulossa. Laita kommentti! Okei. Joo ja myös. Joo. Me ollaan just kävelletty tätä koululta pois. Me tultiin just koulusta. Niin. Ja ehkä se nyt tulee meille. Annamme vinkin. No. Tappakaa itsenne. Joo, hyvä vinkki Juha. Niin. Joo, ja varokaa vauvoja. Niin, ne ovat todella pahoja ihmisiä. Joo, ja pappuja. Joo, ne on niitä apulaisia. Jep. Me kävellään tässä just koululta pois. Me ollaan just tuossa, oltiin tuolla Ristin koulussa. Vielä 3V molemmat. Juha on mua pienempi, niin kuin näette. Mä oon sen isompi. Vähän köks! Joo, ja meidän luokalla on yleensä 20 oppilasta. En ole 19 näissä. Meille tuli uusi poika. Nyt poikia on 10 ja tyttöjä on 10. Voitko pojilla? Joo. Ei ihan voitettu. Ei, meillä on sama paljon. Me voitettiin kummatkin. Hello ja bye bye! Ei vielä lopettu virta. No minä kerron kaikki meidän luokkalaiset. Juha, minä, Oili, Senja, Juho, Jimi. Jimi on se, joka tuli meidän uusiksi luokalla. Ja sitten Johan. Ja Pieta ja Pappa. Terve vaan! Okei, mä Tämä on Kaisa. Minä. Se on todella tiedykästä. Minä. Ja tuossa on Juha todella hauska ja näyttää silmiänsä. Me kävellään satumaista tietä. Joo, ja tää video tulee YouTubeen. Pappa. Joo, ja tää on... Minulla on vähän liian iso reppu. Joo. Minulla ja... Tää on mun toinen video. Me ollaan tehty yksi video Senjan kanssa, kun mä olin siellä yhdessä, mutta se oli vahingossa ykkönen. Se oli oikeastaan Rainbow Dashin F7, mutta me laitettiin vahingossa siihen ykkönen näissä. Me päätettiin tehdä toinen video. No, sanotaanpa heippa nyt meidän katsojaallemme. Hello ja bye bye! Joo, ja laittakaa viestejä. Meillä ei ole vielä toista. Ja laittakaa heti sitä kommenttia. Joo, ja laittakaa tykkäyksiä. Joo. Jos joku näkee tämän videon niin meidän koulusta, niin laittakaa kommenttia please. Joo. Joo, ja meillä on 3P:llä. 3D! Me kaimme 3D! Joo. Ja nyt otetaan tämä video lumikasaan. Hello ja bye bye! Ota hetki, mä otan tämän lumikasaan tänne. Joo, nyt lopetas.